Tällä kertaa käydään läpi vähän operaatiovahvistimia. Eli perus aktiivikomponentti elektroniikassa. Ja käydään läpi sen ihan alkeita. Ja miten se toimii ja mitkä on ihan peruskytkennät. Eli operaatiovahvistin on aktiivikomponentti. Sisältää lähinnä transistoreja, joka vahvistaa tulojen välistä jännitettä, eli siinä on positiivinen ja negatiivinen tulo ja sitten lähtö. Ja sen vahvistus on tosi suuri, lähellä tai ideaalisen operaation vahvistus on ääretön, mutta ihan oikeidenkin operaation vahvistimien se vahvistus on 100 000 miljoonan luokkaa. Ja vahvistusta, eli sen vahvistimen ääretöntä halua vahvistaa sitä signaalia säädetään negatiivisella takaisinkytkennällä, eli ikään kuin estetään sitä vahvistamasta sitä signaalia liikaa. Ja näillä komponenteilla on aina suuri sisämenoimperanssi, mikä tarkoittaa sitä, että ne ei kuormita sitä syöttävää signaalilaitetta, eli sieltä ei virtaa mene juuri lainkaan sinne operaatiovahvistimelle. Ja sitten taas pieni lähtöimperanssi, joka tarkoittaa sitä, että sitä oparia pystytään kuormittamaan suurella virralla. Ja ideaaliset oparit tai ideaaliset komponentit yleensäkään ei mene ihan samalla tavalla kuin nämä oikean elämän komponentit. Eli ideaalisessa oparissa tuo V-autti, eli ulostulojännite on nolla silloin, kun tulojen välinen jännite on nolla. Ja näissä oikean elämän laitteissa se ei ikinä ole ihan niin, vaan jokaisella oparilla on tuo offset-jännite, joka on siis näiden tulojen välinen jännite, jolla se lähtö on nolla. Ja se on näillä perushalvoilla opareilla tyypillisesti 1 ja 5 millivoltin välillä, ja sitten jos on näitä kalliimpia opareita, niin niissä se voi olla mikrovolttejakin. Ja siellä on aina semmoinen kompensointinaste, jonka kautta se voidaan kompensoida se offset-jännite. Siinä on vaan se ikävä puoli, että se on lämpötila riippuvainen jonkin verran, eli se muuttuu sitten lämpötilan muuttuessa. Tuossa on operaatiovahvistimen liitännät, eli siellä on tuo positiivinen käyttöjännite, negatiivinen käyttöjännite, sitten nämä sisäänmenot ja lähtö. Yleensä oparit on pakattu 8-asteiseen koteloon, ja sitten se offset-nasta näiden lisäksi. Sitten yksinkertainen operaatiovahvistin kytkentä. No lähes yksinkertaisin on tämä komparaattori, eli se on operaatiovahvistin kytkentä ilman takaisinkytkentää, eli se yrittää vahvistaa äärettömästi sitä tulosignaalia, joka aiheuttaa sen, että aina siinä, että kumpi tulopuoli nyt on suurempi, niin lähtö menee aina sitten sen puoleiseen käyttöjännitteeseen. Eli jos positiivinen tulo on suurempi kuin negatiivinen, niin sitten menee positiiviselle käyttöjännitteelle se lähtö. Ja jos negatiivinen on suurempi kuin positiivinen, niin se menee negatiiviselle käyttöjännitteelle. Ja nyt voidaan katsoa sitä täältä Circuit Wizardista, että miten se toimii tälleen simuloituna. Tuosta laitetaan simulointi päälle. Niin, tässä on siis komparaattorikytkentä, eli ei ole mitään takaisinkytkentää, vaan käyttöjännitteet kytketty ja tänne tämä signaali. Ja tässä nyt on kytketty maihin tämä referenssinasta niin sanotusti. Se voi olla myös muissa jännitteissä, mutta nyt se on maissa.
Näin. Tästä näkee nyt hyvinkin selvästi sen, miten toi signaali menee. Eli kun ollaan nollan positiivisella puolella, se on käyttöjännitteessä, positiivisessa käyttöjännitteessä. Kun mennään nollan negatiiviselle puolelle, niin sitten se on negatiivisessa käyttöjännitteessä. Eli tälleen saadaan näppärästi tätä kanttiaaltoa aikaiseksi.